Täällä sitä taas. Tuhrattaa. Terve vaan kaikille. Oihan mahiin. Aapas me tuotaan tuo. Terva on tärkeä. Sitä välillä. Mitenkä ne on valumat sitten haittaa? Siihen ne kuivettuu. Niin, että ne ei haittaa sitä yhtä. Mikä siitä, polttoainelinja vai? Polttoaine tulee tuosta. Et se tulee niinku tolleen kuparilasekkiin. Niin. Teräsputkehan se on alakujia, mutta kupari on helppo todella laittaa ja se kyllä kestää sen. Taittuu hyvin. Joo. Joo. Tullaan vielä sinnekin tuota. Kyllästettään, niin ei tarvitse tuota. Mitäs siinä muuta olet tehnyt? Tuossa on noin pieni pätkä vasta tätä. Taka-akselin laitoin putkesta. Sitä just mietin, että jotakin olet tehnyt. Siinä on oikeastaan näitä, että rungosta pitäisi puuttua jarruputkia ennen juuri. Joo. Mitäs tässä? Tuo noita ei ollut vielä eilen. Noita niin, niitä, mitä on sinne asiassa. Ei perkele, anteeksi. Niitä ei ollut siinä. Joo. Ja ne on nyt siinä. Niinpäs. Mestarikin tuli käymään talossa. Niin, tuli katsomaan mallien teillä näitä jarruputkia. Ai jaa. Luultavasti osaat itsekin. Voi laittaa paremmin. No mikä täällä pyörii nyt? Tervapurkki. Terva, terva. Aston Tarspray. Tyhjä. Tämmöselläkö sitä on? Niillä on perus tolaattu. Niin, on näköinen. Vielä yhden voi tehdä tuon. Siitä vielä tuosta. Oma hetkensä menneen näihin, kun tuota näkki on jokkainen kiinnike alkuperäisenä on hiekkapuhallettu erikseen kaikki ja maalattu. Joo. Niin siis ne pienetkö nappulaosat? Kyllä. Joka ikinen nappula, mikä tänne laitan. Onko niin se jotain vanhoja sit vai? Ne on tää alkuperäiset kiinni. Ai jaa, niin sä oot maalannut kyllä. En viittinyt laittaa niin ruman näköiset, jos ne olis vähän ruskehtanut pussi. No ei tietenkin. Niin sepat siihen sitä ensin, ja niin kuin sanoitkin erittäin kangasta. Kyllä. Ensin. Ei tule metalli metallia vasta. Niin se kulus. Onko sitä mitään niksiä tälle päivänä? Ei tässä nyt sen ihmeempiä niksiä maha olla. Niin. Onko mutta muuten näissä mitään niksiä näiden laitossa? Jotta mitä pitäisi ottaa huomioon, taas hyvä. No ei, minä tiedän, onko tässä mitään sen ihmeempiä. Perusjutut mitä nyt putken laittanut tarviin, kun ei jää hankaamaan mihinkään, että ei ole kosketuksissa minnekään runko, tai kaikki on näissä kiinnikkeissä. Niin kuin metalli. Niin, niin kuin tuokin ihan oikeastaan niksi tuota pannaan tuota kangasteita. Niin. Vai onko se ihan yleinen käytäntö, en minä tiedä. Siis en kyllä vielä tuohon piehän taitetta ennen kuin sopi siihen sen veden erottaja pöntön paikalle. Ja sille teen tuossa jo kierteet. Niin, just katsotaan, että tuonne on näkyy tehty reilu kierto. Se on. Maali kuivamassa sitä ei vielä passa sillä lailla. Sitten siitä eteenpäin niin polttane tankille, joka nyt on vielä jossakin. Mikäs tuo vehe on? Esittelehän tuon käytö. Se ei ottaen taivutat sillä. Se ilmeisesti. On putken taivut. Ihan tämmönen perushalappis.
Alapismalli. Niin. Jännä. Oliko tämä motonetin malli? Jännä. Taivuta hajottaa vähän näkki, miten helposti se taipuu. Mulla on yhtä pätkä tässä. Eikös täällä ollut joutopätkä täällä roskiksessa? No siinä. Tuossa on sulle vähän. Elikkä perin yksinkertainen. Tässä on eri putken paksuksille. Tää on 6 millin tuo keskimmäinen. Joo. Tai 8 millin, 6 millin on tuo reunimmäinen, piti sanoa. Tässä vaan on halappislaadussa huomaa semmoisen nisseikan, että nolla ei kyllä lähde nollasta, mutta... Oho, ei näköjään. Mutta kuitenkin tästä vaan pyöräyttämällä. Tähän saa pyöräyttää ihan vaikka, mihin vaikka ympäri, 180 astetta. Onko raskas? Ei tämmöinen putki ole jäykkä. Joo. Ja se tekee tuommoisen ihan nätin kaaren. On kätevä. Kätevä vehe tommonen. Ei tarvi missään muussa välissä. Niin. Tosin, että nämä nyt on sen verran pehmeitä, että periaatteessa ihan käspelissäkin pystyy näihin taittamaan. Tähän ei ole jäykkää putki. Niin. Samoin kuin nämäkin jarruputki. Niin, no nuo. Mutta saahan nyt olla siistimät nuo. Kyllähän sillä tulee vähän semmoinen tehdasmaisempi. Kun tuolla pyörittää. Niin, kun jos ne ihan vaan laitaisi silleen sinne tänne vinkuroimaan. Joo. Mut semmonen. Joo. Se on siinä. Heinähakkuhan me tuli sinne hakemaan. Joo. Pimeinen on, että sulla ei traktorissa valot toimi, niin emme muuta. Ei siinä muuta, mutta jos se valo katkaisi on jäässä, niin välillä oli sulla. Ai jaa, me ajattelin, että sä oot unohtanut se heinä ja oli se unohtanut. Semmosta tapahtuu. Arvokseltaan tarvii heinää ottaa. Niin, yhdelle hevoselle. Kyllähän me sitä työnnä niin paljon, että alusiinkin menne. Niin. Joo, jatketaanpa siitä sitten. Kamera käy. Kamera käy. Otto on numero 2, ei tullut ensimmäistä pönttövideoa. Ei kuvannut minua, minä olin riittävän pönttö, niin ei se ottanut minua. Kun sinun piti esitellä se pönttö. Tämä pönttö. Niin. Tämä on se pönttö, mikä tulee tänne polttolinjan väliin, rungon kuppeeseen, tulee minnekä, sanoin nuo reitporannin. Niin, eli joo, tuolla oli se paikka. Sille, tuo kuvariputken pääloppu, niin... Se tuossa oot-merkki niin jatkuu tänne eteen tulevaan linjaan, mikä tulee sitten tuohon. Moottorille. Ja tämä lähtee tankille tämä linja. Joo, ja siellä on joku pönttö sitten, joka erottelee veden. Niin, sitä. Tämä on nimenomaan se veden erottelija. Minä, että sillä pöntössä on joku pönttö. Ei, tuolta ropusta se voi tyhjentää pois. Joo, aika jännä. Ja piuha lähtee ja kojelavassa merkkivalo kertyy, jos sinne kertyy veden. Mihinkä se perustuu? No siis, että se vesi erottuu. Meneekö se alemmas vesi vai? Vesi on painavampaa kuin polttoaine, niin se kertyy tänne pohjaan. Ja sitä kun riittävästi, niin tuo anturi kertoo sitten jossain vaiheessa varoittaa. Aika ovella. Asiasta. Ja tuossa on se kannake. Niin tuolla on se kannake, joo. Selvä. Lähettähän nyt heinähakkuun sit. Fii, sinun pitäisi olla sisällä eikä täällä kylmässä. Nyt! Varo piitä! Se kuulee. Kuulit se? Se on kohta tuossa pyllikin alla. Kahottahan lähteisikö ne nyt ne valot? Sinun pitäisi jollain sytkärillä sitä lämmittää. Siellä tuuloa sen perään, ei sytkäri palaa. No ei kyllä palaa. On kyllä niin raaka tuuli ja kylmä ilma tänne. Mikä on veikka, syttykö valo? Syttyy! Ai vitsi! Mie tiesin! Tulee päälle, piru. Se on juuttunut kiinni. Ei helvetti, täältä on lähettävä alta. Ja liukasta on vielä. Se kolli on. Sitähän se kohta saapuu.
Nyt sitähän on jäänyt tuon sakin pohja. Nähdään mitä sieltä paljastuu. Parika musta. Narua jäi pahasti. Eli taitaa ne lähteä mukana. Tuoksu on ainakin hyvää. Joo. Valot. Paremmin. Ootahan, mullahan on itellä tässä. Mullakin on tämä. Siitä lähtevä alta. Piipittää sisälle viiä kylmää sen. Hyvänen aika, milloin se on ulos taas karannut. Saahan se lähteä ulos, jos se haluaa, mutta kylmällä ei mielellä. Sehän on semmonen kaveri, se viihtyy me ilman. Niin. Noniin. Sinähän tota on. Minusta näyttää oikein hyvältä. Eikö tuo liian? Sehän pitäis omilta kylmiä. Kyllä. Hyvän tuoksusta. Pitää lähteä viemään Martalle vähän ja sillensä. No niin, Martta on ainakin sitä mieltä, että heinä on hyvää. Heinä on hyvää. On se hyvää. Eiköhän tällä taas vähän se aikaa. Hevonen menee. Hevonen menee eteenpäin. Niin. Kyllä. Mie vielä vähän lisää tuon sulle. Niin. Sitten se on. Kyllä se on tyytyväinen tyttö. On se tyytyväinen tyttö. On. Onhan se. Niin, kun saa hyvää heinää. Siinähän se on jo sisällä. Niin, näistä on tarkoitus tehdä teille uusia sohva-alusia näistä kankaista. Näistä. Saatte sitten pissiä niitä. Niin. Pikahto.